oli muistaakseni 2003, kun, ei kun 2004 itse asiassa, kun sain äidin huijattua ostamaan Xboxin meille DVD-soittimeksi muille ja mulle sitten pelikonsoliksi. Ja siinä mukana tuli Halo 1, Wombat, Evolved. Mä olin käynyt sitten pelaamassa muutaman kerran jossain liikkeessäkin ja silloin mulle tuntui, että hei, tämähän on ihan siistinäköinen peli ja se näytti paljon paremmalta kuin yksikään peli pleikkarille silloin tai vieläkään, mutta siitä se rakkaus tavallaan haluan syttyä ja olen aina tykännyt tieteisseikkailusta ja tieteistoiminnasta, science fictionista tosi paljon. Sen pelasin läpi ja ei mun silloin niin mitään suurempia tunteita ollut Haloa kohtaan, mutta sitten kun 2004 pääsin sattumoisin pelaamaan kuukautta ennen Halo 2 julkaisui peliä Microsoftin toimistolle, niin siitä se ensirakkaus lähti ja harrastus alkoi, että Halo 2 tuli väännettyä tosiaan niin kuin tyyliin suoraan koulusta himaa ja pelattiin yli 10 000 matsia sitä, että jonkunnäköistä kokemusta tosiaan ehtisiin kertyä. Muistaakseni ekan puolen vuoden aikana ei ihan hirveän montaa päivää ollut, kun ei olisi pelannut Haloa. Tykkään tavallaan molemmista. Ne on vähän erilaisia kokemuksia mulle. Mä haen vähän eri asioita monien peleistä ja kampanjista. Kampanja on ehkä semmoinen justiin tarinavetoinen ja ehkä vähän semmoinen eläytyväisempi kokemus. Että siellä haetaan sitä tiettyä tunnelmaa ja taas sitten monien pelissä on enemmän se kilpailullisuus ja muiden piekseminen ja omien taitojensa osoittaminen siellä monin pelin puolella tärkeämpää. Et siellä tulee ehkä sitten myös turhauduttua enemmän ja viskottua ohjelmaa. No en mä oikeesti visko ohjelmaa. Halo 3 väännettiin aika paljon sitä betaa, mutta itse peli pelattiin kanssa. Olihan siinä se Halo fiilis oli ihan samalla tavalla edelleen messis, mut tietyllä tapaa se suomiskene ehkä oli kadonnut siinä vaiheessa hiukan pois halun luota. Et kyllä niin kuin Halo 2 aikaa se oli kovimmillaan, että silloin kaikki legendaariset ukot väänsi sitä ja aina oli custom pelit pystyssä ja inkattiin. Halo 3 oli monessa mielessä oli se semmoinen tietynlainen huipennus, mutta sitten olisi vähän ehkä tullut toisaalta siinä, että se huippu omalla kohdalla, että monin pelin osalta varsinkin tuli Halo 2. Ja sen jälkeen Reachia ja Anniversary on niitä tullut pelattua, mutta ei kyllä lähellekään enää samalla intensiteettiä kuin Halo 2 tai Halo 3. Mutta joo, kyllähän näitä on tullut väännetty, että ei siitä mitään. Elämäntilanne vaan vähän muuttunut, että ei välttämättä enää pelaa niin paljon kuin joskus lukiossa, kun jaksanut käydä koulussa oikein. Mä tykkäsin enemmän kuin pelata. Me oltiin täällä Linnaanmäellä pelaamassa Halo 4. Microsoft järjesti tämmösen pienen ennakkotilaisuuden, kun niillä on pystytettynä sinne semmonen Kinect-alue, jossa pelataan kaikkia hullu hauskoja Kinect-pelejä tavallisesti, ja nyt se olikin hullu hauska Halo 4-alue. Mitä nyt siellä oli testattu nimenomaan Halo 4 monipeliä testattavana, että yksin peliä ei päässyt siellä pelaamaan kampanjaa ollenkaan, vaan keskitytty siihen, kun meitä oli iso porukka, niin pelattiin keskenään monipeliä ja pidettiin hauskaa. Mä totta kai Paavin kanssa annastettiin heti parhaat mestat. Mentiin vääntää projektorille siellä niin Halo 4 ja eihän siinä sitten ei siinä ollut mitään muuta vaihtoehtoa, kun ollut vakuuttunut siitä, niin mitä näki ja mitä kokee. Et se oli ihan mahtavaa. No, sitten me pelattiin monin pelissä tätä uutta pelimuotoa, eli Regicide, jossa siis nimenomaan meillä on vähän niin kuin perinteinen Free for All Slayeri, mutta siinä on se mausteena, että matsin tavallaan paras pelaaja näytetään koko ajan muille ja sitten sitä aina tiedotetaan, että kun se vaihtuu. Ja kamppaillaan siitä, kuka saa eniten pisteitä. Ei niin kuin yleensä Halolle ominaisesti kamppaillaan tappokuninkaasta, vaan nimenomaan pisteestä. Tämä muuttaa sen verran sitä FFA:ta, että kun joskus on ollut vähän ärsyttävää ehkä pelata, että jos sä niin kuin ammut jotain äijää aika pitkää ja se on niin kuin suunnilleen seuraavasta osumasta kuolemassa, niin sit joku toinen tulee ampua sitä päähän ja saa kunnia kotiin, että sä saat vain ikisen assistin, jos se on niin kuin, sit ainoastaan hyötyt yli tasatilanteessa, ja siinäkin ilmeisesti tulee ensin noin kuolemat.
huonot lasketaan ensin, sit vasta assistit. Niin tota, se vähän tasoittaa sitä tilannetta, se on vähän hauskempi ehkä siinä mielessä, että se on aika reilu. Vähän joutuu ehkä enemmän ajattelemaankin ja toisaalta sitä palkitaan myös siitä, että pelkästään, että sä saat niitä assisteja, ettei tarvitse olla se paras tappaja välttämättä, että sä voitat siinä. Et mekin voitettiin siellä pelejä. Kiitos tämän ominaisuuden, että oltiin tapettu sitä kuningasta. No se unohtui totta kai mainita. Eli siinä on se piste ykkönen on sitten I am the king, eli se on kuninkaana siinä ja se kuningas näkyy niille kaikille muille pelaajille sitten siinä aika hyvin, että kuningas on yleensä kaikista suurimman kuumotuksen kohteena, vaikka toki muiden tappamisesta ihan yhtä lailla saa pisteitä, mutta ei niin paljon kuin kuninkaan tappamisesta. Ja kuningasta ampuessa, jos ei saa sitä tappoa itse tosiaan, niin sit saa myös assist-pisteitä. Mun muistaakseni niitä assist-pisteitä ei yhtä lailla saanut sitten näistä tavallisista kansalaisista siellä. Että kaikin puolin aika hauska ja piristävä pelimuoto. Toinen pelimuoto, jota me nopeasti kokeiltiin, oli tämä Infinity Slayer, ja se oli kyllä niin lyhyt testi, että en mä osaa siitä sen kummemmin sanoa, että siinä ehkä näkyy siinä Infinite Slayerissa, niin pääsi näkemään tätä uuden ominaisuuksia tai uusia ominaisuuksia, joita Regicideissa ei nähnyt, mutta en kyllä osaa tosiaan sanoa, että sen kummemmin sen pelimuodon ominaisuuksista pääsi, että mä tykkään ehkä enemmän itse pelata tiimeissä kunnissa. Painet nuolinäppäimiä johonkin suuntaan, niin saat jonkun aseen. Haluan tuosta on paljon puhuttu, kun siinä on uusi tekijätiimi ja mietit, että kuinka paljon se poikkeaa entisestä halosta tai aikaisemmista haloista, niin aika paljon se rakentaa yhtään sen Halo Reachin pohjalle. Että Halo Reachissa tuotiin nämä Armor Abilities mukaan ja ne on edelleen mukana, mutta sitten ja sen loadoutit on edelleen mukana, mutta siihen on tullut paljon tämmöisiä uusia pieniä juttuja, kuten että loadoutteihin voi valita, no jos nyt sanoo suoraan, niin Call of Dutystä laitetut perkit, eli siinä on kaksi semmoista slottia, joihin voi pistää esimerkiksi semmoisen kyvyn, joka nopeuttaa sun lataamista tai antaa sun juosta pidempään ja tämmöisiä ihan tutun oloisia uudistuksia, ei mitään kovin erikoisia nyt ainakaan nopealla katsauksella ollut niiden seassa. Kodimaiseen tyyliin, eli valitset ykkösaseen ja kakkosaseen ja sitten granaatit ja oli siellä jotain kykyäkin, niin siellä on toki niissä on rajoituksia, mutta siinä voi vähän omalle pelityylilleen niin kuin sovittaa niitä loadoutteja ja ehkä siihen pelimuotoonkin, en tiedä, voi olla, että ei sovi ne kaikki loadoutit kaikkiin pelimuotoihin samalla tapaa tosin kuin kodissa. Call of Dutystä on laitettu senkin verran, että esimerkiksi kun sitä pelaa, niin siellä jos joku heittää granaatin jalkoihin, niin sitten näkyy semmoinen granaattiindikaattori, eli tietää paremmin ehkä väistää sitä vastustajan heittämää granaattia. Ja sitten muutenkin se hoodi on ehkä vähän semmoinen, tavallaan se koko meininki siinä monipelissä on sen myötä ehkä vähän semmoinen intensiivisempi, että pitää koko ajan olla enemmän kartalla asioista ja koko ajan tunnilla ruudulla enemmän informaatiota, että tulee niitä granaatiindikaattoreita ja näkyy pisteet, kun sä ammut, niin kun muuta pistettä sä saat, niin näkyy siinä ruudulla sun tähtäimen vieressä ja kaikkea tuommoista pientä, joka vaikuttaa kuitenkin aika yllättävän paljon siihen yleiskokemukseen. Kun aikaisemmin oli Reachissa oli tää sprintti oli jos sen erikseen valitsi kyvykseen, niin Halo 4:ssä sprintti on kaikilla, mikä tarkoittaa sitä, että peli on huomattavasti nopeampi, temposempi kuin edeltäjänsä. Että okei, Reachissa oli kans hektisyyttä,
mutta mä veikkaan, että toi on vielä nopeampi. Ja se on hyvin iso ero verrattuna siihen, mitä Halot on alun perin ollut. Et jos esimerkiksi, jos sä Halo Reachin jälkeen tartut Halo 2 vaikka, niin se tuntuu siltä, että sun ehtii parta kasvaa ja ei vanheta niinku silmissä, kun sä pelaat sitä. Et siinä on niin merkittävä ero. Halossa niin on tää sprinttikin kaikilla oletuksella, niin ei oikein tuntunut, että olisi mitään syytä, että ruveta käyttää niitä armor abilityjä, koska sprintti oli Halo Reachissa se armor ability, jota mä käytin koko ajan. Joten siinä mielessä ehkä ne pitäisi opetella hyödyntää enemmän, niin ehkä sitä huomaisin, että tavallaan jotain uusia ulottuvuuksia vielä siitä pelistä. Siinä on ihan mielenkiintoisia näin joku armor ability, esimerkiksi tämä Promethean Vision, jolla näkee niin kuin seinien läpi vihollisia, pystyy nopeasti paikantamaan vihollisyksiköitä sieltä, jos on vähän hukassa, että missä ne toiminta on päällä. Hyvä. Oikealla takana. No siis totta kai sen takia, että mä halusin voittaa, niin mä en suostunut testaa kaikki aseet, mä halusin heti vääntää parhaan loadoutille. Kokeilin, pääasiassa pelasin DRM:llä ja bärällä ehkä vielä enemmän. Ne tuntuu aika lailla samalta kuin Reachissä. Mä en huomannut oikeastaan mitään eroa. Et voi olla, että on jotain pientä eroa, mutta ne on jotain ihan niin kuin nyansseja, jotka huomaa sitten luultavasti vaan ne, jotka on ihan tosissaan vääntänyt näitä pelejä. No Battle Rifle tuntuu aika hyvältä, sillä on vanha hyvä ystävä sieltä Halo 2 ja Halo 3, niin kyllä siihen tulee turvauduttua todennäköisesti aika paljon siinä monin pelissä. Sitten tuntuu tosi hyvältä se 3 laukauksen sarja ja sitten taas DMR, niin sekin oli yllättävän munakkaan tuntuva. Molemmissa aseissa tuntui se selvästi, että aika nopeasti saa kuitenkin tapettua vastustajan, että ei ole mitään semmoista. Ehkä Halo Reachissa monta ihmistä vaivaa se, että sun pitää kauhean kauan rynkyttää sitä vastusta, että sä saat tapettua. Ja tuossa tuntuu enemmänkin siltä, että sai tosi nokkelasti tai nopeasti vastustajat maihin. Että muutama laikeuskohan 3 tai 4, niin lähtee suojata ja siihen se yksi hedu. Ja kyllähän se Battle Rifle aika nopeasti vanhalta pohjalta lähti se hedu siitä. No, en mä Assault Rifleä en käyttänyt varmaan kertaakaan, niin en osaa siitä sanoa. Pistoilla oli ihan jees. No siis me pelattiin pääasiassa FFA:ta, niin on vähän vaikea sanoa. Mun mielestä FFA ei välttämättä tuo ihan parhaalla tavalla esille kenttien ominaisuuksia. Toki osa näytti olevan vähän suunniteltu jopa FFA:han, että voi olla, että ne on valittukin siinä mielessä. Mutta tosi vaikea sanoa. Kyllä niinku löytyi sellaista aika monitasosta, paikotelle ehkä skidisti ahdasta. Yksi tällainen selkeä juttu on se, että kun se peli on niin paljon nopeampi ja kentät on moniulotteisia, niin ei, sen, niin kuin, ei siellä turvas ole missään. Et täytyy oikeasti katsoa vähän taakse ja täytyy vähän suojata selustaa. Vaikka koko ajan sprinttaisi täysillä eteenpäin, niin silti voi olla, että jossain vaiheessa joku pääsee sut yllättämään. Se vaatii kyllä skilliä ihan varmasti. Yksi oli tämä Haven, joka on vähän tämmöinen kirkkaamman näköinen ja ehkä jopa vähän areenamainenkin, että siinä mielessä semmoinen symmetrinen, että se muistutti semmoista klassista Halo-meininkiä. Siinä oli 2 kerrosta ja aika paljon, tai semmoinen kompakti kenttä ja tosi hauska pelata siinä ainakin alkutuntuman perusteella. Siinä on usko, että saa tosi hyviä mättöjä aikaa justiin semmoista vähän vanhammaa Halon meininkiä nimenomaan. Että on tämmöisiä tiettyjä paikkoja, joissa voi ampua vähän pidemmällä kantamalla, mutta muuten se oli kyllä enimmäkseen semmoista suht nyrkkituntumalla taistelemista, että granaatteja kun saa käyttää oikein, niin niitä saa tosi hyvin tappoja. Mutta tosiaan vaikea sanoa, toi oli niin lyhyt sessio, että ei siinä niinku oikeesti. Et sä muutaman tunnin perusteella pääse yhtään jyvälle siitä, millainen se oikea potentiaali on. No ehkä niistä voisi sitten kentistä vielä sen verran sanoa, että näyttää kyllä tosi hyvältä. Siitä on paljon puhuttu kanssa tosiaan, että kun ne on kehittänyt sitä teknologiaa siinä pelissä ja varsinkin se Haven, niin näyttää kyllä
tosi tyylikkäältä ja se pelin taidetyyli on semmoinen, että se tuo hyvin ne vahvuudet esiin. Ja valaistus on hieno näköinen, välisehkö hieman yliampua se valaistus, mutta kyllä se näyttää huomattavasti paremmalta näin yleisesti ottaen kuin Halo Reach. Mutta mä sanoisin, että oli ehkä ihan hyvä saada vähän uudistus pelisarjaa, että ei se loputtomiin voi aivan paikoillaan junnata. Ja kuitenkin näyttää siltä, että siellä on, niinku, siellä on vähän jokaiselle Halo-fanille jotakin. Että eiköhän kaikki niinku löydä se oma juttunsa. Ja mä veikkaan kyllä, että fanit ylipäänsä niin tykkää näistä jutuista, mitä siellä on tehty. Että ei tarvii yhtään olla peloissaan siitä, että Bungie-peliä niin kuin on lukenut joidenkin pelänneen, että mitä jos sieltä ei nyt sitten tulekaan niin hyvää peliä. Mutta kyllä se on edelleen, se on täyttä rautaa ja se on täysin Halo, että ei se mitään skeidaa todellakaan tulossa. Halo 4 on, se vaikuttaa, että se tosiaan on edelleen Halo-peli ja se jää nähtäväksi, että onko se hyvä vai huono asia, että se on edelleen Halo. Että joillekin ihmisille se varmasti on mieleen, että se on Halo, mutta joukkueet olisi toiminut vielä radikaalimpiakin muutoksia siihen peliin. Itse tykkäsin, mitä olen pelannut ja todennäköisesti tulee pelattua monin peliäkin huomattavan paljon julkaisun jälkeenkin. Kyllä mä niinku... Mä odotan innoissani, että kyllä sen tuntee, että kun Halo on tulossa. Halo on kuitenkin, mulle ainakin Halo on oikeastaan Xbox. Se on ainoa syy, minkä takia Xboxin niin kuin hankkisin siinä mielessä, että se on se ratkaiseva tekijä mulle ainakin. Vaikka melkein kaikki kaverit pelaa pleikkariin, niin vastaan silti Xboxin aina pelkästään Halon takia. Ja Halo 4 kyllä noiden nopeiden kokeilujen perusteella näyttää siltä, että se odottaminen ja hehkutus on nimenomaan kaiken sen arvosta. Anna palaa. Niin tosiaan, Halo 4, siinä on tällä kertaa pitkästä aikaa niin tarjolla. Mitä se nyt?